Poikani, sinun on löydettävä nainen. Naisen tehtävän palvella miestään. Mutta isä, minä haluan löytää rakkauden. Naisen tehtävä on tyydyttää miestään. Tiedä se, poikani. Mutta... Hiljaa, et ole enää poikani. Hiljaa, et ole enää poikani. Miksi sinä tänne tulit? Etsitkö rakkautta? Etsin. Olet tullut oikeaan paikkaan. Sattuko? Ei. Veljeni, rakkaus, se on käsityötä. Veli, mikä hätänä? Mitä sinä täällä teet? Nyt on kauan aikaa. Sinusta on tullut mies. Mitä sinä täällä teet? Karkasin. Ymmärrän. Isämme kanssa on vaikeaa. Muistatko Naashan, vaimoni? Hän kutsui sinut meidän luoksemme asumaan. Kutsu on vielä voimassa. Tule, mennään. Vaimoni Naasha. Rouva. Stroganoffia. Tiedätkö, olen löytänyt elämäni onnen. Naashan. Olen onnellinen puolestasi. Arjen askareet tuovat iloa elämääni. Pääasia, että saan jakaa ne Naashan kanssa. Voin auttaa sinuakin löytämään Naashan kaltaisen naisen. Mutta sitä ennen, champanskaa. Olemme sopineet Viktorin kanssa, että juomme vain lasilliset kuukaudessa. Mutta oletpa sinä komea ja lihaksikas. Sinusta tulee hyvä mies vielä jollekin naiselle. Olisipa Viktorkin samanlainen. Mutta Viktor on hyvä mies. Hän siivoaa ja kokkaa ja valvoo minua. Sekö tekee naisen onnelliseksi? Se tekee minut onnelliseksi. Kultaseni! Champanskaa. Meitä alkoikin juuri väsyttämään. Huomenna on työpäivä. Vai mitä, kultaseni? Totta kai, pupuseni. Sijaanko sinulle pedin? Ei. Minun täytyy mennä. Kiitos avusta. Tulit. Tulin. Kukkasi. Hupsu. Lähdetkö kanssani teelle?
Tätä onni on. Kultaseni, täällä ei ole yhtään suolaa. On siellä. Huomasitko muuten naapurin Fjodor joi votkaa pihalla? Todella paheksuttavaa. On. Oikeastaan minun ei ole edes nälkä. Sinähän voisit keittää minulle teevettä. Menehän nyt. Tiskit on siellä tiskaamatta, joten voit samalla tiskata myös ne. Oikeastaan minun ei ole edes nälkä. Sinähän voisit iltapäivällä huomenna voitaisiin mennä. Menehän nyt soutelemaan. Tiskit on siellä tiskaamatta, joten voit samalla tiskata. Sinähän voisit keittää olohuoneessa muistaakseni aika paljon. Menehän nyt. Oikeastaan minun ei iltapäivällä huomenna voitaisiin mennä. Sinähän voisit soutelemaan. Menehän nyt. Tiskit on siellä iltapäivällä huomenna voit samalla tiskata myös. Soutelemaan. Isä. Anteeksi.